Heipä hei arvoisa videon katsoja! Nyt me lähdemme Randonautikan matkaan. Mä sain mielenkiintoisen pisteen kartalle. Se on tuolla Elon kiarron vieressä täällä Jokioisilla. Se on metsässä ja mä ajattelin ilmaista ruokaa. Ilmaista ja laillista ruokaa. Ja se antoi mulle kummallisen reitin. Tää on aika huvittavaa sinänsä siis, että mä jotain tuommoista mietin siinä. Mutta mennään nyt kattoo se. Se ei välttämättä ole mitään kivaa, mitä me löydetään. Tai sitten me ei löydetä mitään, mutta lähettiin nyt sinne kuitenkin. Eli reissu alkakoon. No niin. Ja sit lähettiin. Se oikeastaan alkaa se seikkailu sitten. Tullaan tänne Kartanon maille. Wow. Ai että täällä on mutasta, liukasta ajaa näillä renkailla. Oho. Tässä pitäisi olla tie, jota me voidaan käyttää oikoreittinä. Huhhuh. Aika raskas oli toi nousu. Semmoista mutaa. Kyllä täällä tie menee. Muistin oikein. Nyt pitäisi tietenkin se, että jos mulla olisi tässä valo, no mulla kyllä on. Otin mukaan tommosen kypärävalaisimen, otsalampun, miksikä niitä sanotaan. Muistaisin, että me mennään tänne. Mä voin olla väärässäkin. Ei, kyllä me tänne mennään. Mä en anna liuuttaa ihan vapaasti, jos tossa on mutaa pohjalla. Ei oo. Voidaan mennä. Auto. Onkohan toi hirveen mutanen? Katsotaan siis.
Oli täällä aika lähellä, katsotaan puhelinta. Vielä on vähän matkaa. Tässä kohtaa on hyvä pitää myöskin juomatauko nyt pysähtyä. Eli siis se on niinku tossa mettässä se. Mut se ei tuu ihan vielä. Vois vähän sen taluttaa tässä nyt. Katsella vähän tätä mestaa. 50 metrin päästä. Oh. Mitähän tuolla on mitä? Mennään vähän. Tuosta löytyisi joku polku. Mitä jos se tarjoaa riistaa? Niin. Ihan kun tuolla menis joku, niin kuin tuolla joku polku. Siinä on tommonen avonainen kohta tuo. Jätän tähän pyörän. Ja vaihdan kalustoa. Mikä tuo yksi valo on tuolla? Mikä se mikä autoa tuskin? Mä en kyllä tiedä ollenkaan miten mä pääsen tuonne. Jos mä pääsen edes sinne. Tässä on mitään semmoista kohtaa missä pääsee yppää tuon melko leveän ojan yli. Mut kattoo nyt. Hyppyset ainakin löysi heti. Toi lamppu. Sen otsalampu hukkasin. Vai onko se täällä sit? Aiku se on tässä, niin on. No niin. Sit lähettiin. Siis tota. Joo, kyllä se niinku tuolla on. Sitten tässä. No niin. Semmonen kohta, mistä tänne pääsee. Tästä pitää hypätä. En mä tule tuosta hyppää. Tästä.
tässä. No niin. Me ollaan ihan siinä paikalla. Ihan niinku just. Tästä ryteiköstä päästiin nyt pois. Itseasiassa se voi olla vähän niinku tänne suuntaan. Tuolla on, en tiedä näkyykö, mutta siellä on pyörä. What? Mikä tässä kilisi? Okei. Okay. Mikä tässä oikeastaan kilisi? Joku kilisi. Anyways. Näyttäis homma. Jatketaan matkaa. Kivi. Nyt me ollaan ihan lähellä sitä. Tossa on tommonen iso puu. Tuossa. Sen juurella voi olla jotain. Mä löytää hyvä paikka vaan mennä sinne. Hyvä polku. Okei. Vielä vähän tänne suuntaan. Tänne suuntaan. Täällä jännitään ihan pieniä jotain. Tää on varmaan kyllä jotain siitepölyä eikä ötökkää. No, mulla ei ole allergioita enää ollut pitkän aikaa. Ei siinä sen. Ha. Me ollaan ihan nyt siinä. Tulee vaan, että tämmönen aukeaa kohta. Tyttysiä pitää välillä vähän sylkeä ulos. Joo, itse asiassa me ollaan nytten kohillaan. Se olisi niinku tässä jossain. Tässä on tämmönen aukeaa kohta, että tuolta niinku periaatteessa näkee satelliitilla, että se on varmaan niin kuin ollut se syy. No joo, sanotaanko näin, että se ilmanen fiisti on kyllä näillä hyttysillä, että eihän mä sitä ajatella, että se tulisi mulle. No niin, me ollaan nyt just eikä melkein siinä. Nyt me ollaan kirjaimellisesti siinä täplän kohdalla. Nyt pitää silmiä auki. Ei täällä mitään ole. Putireissu. Mä menetin jo tänään sit 2 pinniä. Tuolla on kyllä vähän tommonen oudompi kohta. Voi helvetti, siinä on nokkosia. No, yksi vain. Yksi vain näyttää olevan. On siinä enemmänkin. Oi perkele. Ei kai tuolla mitään oo. Ei täällä mitään oo.
silloin muutama vain. Tää on vähän kummalliset vipat tässä hommassa. Hoitelin sen kasvin. Tässä luulisi olevan sit, jos on, niin jotain mielenkiintoista. Ei täällä mitään. Se on. Se taitaa olla joku ilotulite. Täällä on kyllä semmoista mettä, ettei täällä ole kyllä kukaan käynyt vuosikymmeniä. Kyllä mielenkiintoinen tuommoinen aukea kohta, mihin mä haluan mennä. Sit saa olla tämä piste käyty läpi. Tuommoisia niin mä en halua kuulla mistään muualta kuin omien jalkojen jalkoja. Hemmetin, mistä tämä on. Aamutavelliä. Eli tähän tulee hetomoinen lätäkkö keväisin. Uskoisin niin. Tai joo. Ei tässä nyt enempää mitään oo kyllä. Niin kuin näkyy. Joo, tulin tänne itikoitten syötäväksi. Hyvä. Minä olin sit se ilmainen ja laillinen ruoka. Siinä on vähän vahvempaa nokkosta tässä. Mä en kyllä tästä tullut, mut saisiko tästä kuitenkin yrittää. Täällä on viinipullo. Rikottu viinipullo, pitää varoa lasia. Täällä on kyllä joku tallonnut näitä. Tuliks mä muka tästä? Ehkä mä tulin sitten kuitenkin tästä. Harmi, täällä ei ollut mitään. Päästään tuon tiellä, niin otetaan uusi piste. Jos täältä vaan pääsee pois jotenkin järkevästi. Jääkö tätä olisi tallottu? Tätä kohtaa täällä.
Täällä on kyllä ihan, voi vitsi. Täällä on kyllä ihan selkeä polku. Mutta pitkin nyt mennään. Joo, ihan selkeästi tässä jotain on tapahtunut. Täältä on mennyt ihmisiä. Joo. Pakollinen huupien nosto oli tuossa. No niin. Tässä olisi ollut kyllä heti kätevämpi paikka mennä ja tulla tästä, mutta tästä mä en tiedä kyllä yhtään, että mihin mä laitan jalkani. Kokeillaan mennä täältä. Tässä ei ole tätä kasvustoa niin korkealla. Ei ollut mitään. Oli vähän niinku, no oli se tutkittava reitti kuitenkin. Siinä meillä oli tullut tuolla 20 minuuttia täyteen. Ja myöskin akku loppui siitä ihmeellisesti. No. Tässä nyt ei ollut sit sen ihmeempää. Siinä on tommonen kaunokainen. Vau. Wow. No. Jatketaan seuraavalla. Pakko laittaa tämä nyt kuitenkin pois. Tai josko mun on tossa mahdollista pitää. Oi hitta. Pysyy. Pysyykö? En minä luota. Nyt se pysyy siinä. Tää rakalla.